niin, Hinta tuli vierailemaan Elite Bike Storen tiloisiin. Oskar ja Kristian, olet ollut 3 kuukautta nyt yrittäjinä. Miltä se yrittäjyys on maistunut? Hyvältä kyllä maistuu. Joka aamu tietää, että saat lähteä itselle tekemään tätä hommaa. Niin on mukava herätä silloin siihen aamuun ja lähteä töihin. Joo, hyvältä on kyllä tuntunut ehdottomasti. No sitten vähän tuosta omistajan vaihdoksesta. Miten te löysitte ostettavan yrityksen? Me kuultiin, että liike on lopettamassa ja päätettiin sitten kävellä sisään ja vähän haastatella, että millaisesta toiminnasta on kyse. Ja siitä se sitten lähti pikkuhiljaa. Liikkeelle? Niin. No, miltä se sitten tuntui lähteä sen liikkeellä oleva junan kelkkaan ja hypätä sitä kautta yrittäjäksi? Kyllä se varmaan paljon helpompaa on kuin se, että lähtisi suoraan niin kuin itse perustaisi kaikki alusta lähtien, mitä kaikki kanavat etsiä sun muut, että helpompi lähteä tätä kautta. No, mikä siinä on sitten ollut ehkä parasta tässä omistajavaihdoksen kautta yrittäjäksi lähtemisessä? No justiin se, että on valmiiksi niitä väyliä ja kanavia, mitä pitkin lähtee tekemään. Ja saa opetella jo valmiiksi toimivaksi todetun liiketoimintamallin ja sitten pikkuhiljaa lähtee kehittämään sitä eteenpäin. Kyllä. No, jos sitten joku haluaa lähteä yrittäjäksi tai miettii yrittäjyyttä, niin minkä takia teidän mielestä kannattaisi lähteä omistajanvaihdoksen kautta, eikä sitten perustaa ihan alusta asti itse? No, suosittelen sitä kautta, että se periaatteessa firma on jo valmiina ja sen ihmiset yleisesti tietää. Sitten kun sä sen itse alusta asti teet itse, niin sulla menee kyllä joku aika, että sä saat sen firman pinnalla. Kyllä. Mukava, kun tulitte vieraaksi ja haastateltavaksi. Ei muuta kuin mukavaa alkanutta vuotta. Kiitos. Kiitoksia.